Hei, hyvää uutta vuotta kaikille. Tää on uuden vuoden video ja tää oli kiva, kun te katsotte tätä. Ja kun kaikkihan nyt paukuttaa tätä uuden vuotta ja kaikki paukuttaa vielä, niin mä ajattelin tehdä videon, koska mä en tehnyt pitkästä aikaa videon. Mä voin vähän esitellä näitä mun vaatteita. Nyt mä aloitan. Että jos. Tässä näitä paria. Tässä on yksi tällainen. Tää on ostettu Haimaasta. Ja mä oon lähettänyt Kaimalalle. Tällainen sekko. Toinen malli, mutta se on vaan sellainen vähän kuin mehiläisväri. Siinä on tällainen tää on oikeasti niin kuin näin pitkä. Ja mä otan tässä pari otan lopettavin, koska no mä voin näyttää mun vaatekaapin, mutta eli se on kaikkia matkoja. Niin. Sitten näytän mun vaatekaapin. Älkää sitten mihin mä joutuisin mekkoja. Ja vuoden juhlat. Sitten vielä tuolla on vaatteet. Ja sellainen oli mun video. Ja muuten paukutelkaa paljon uutena vuotena.